Ai, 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 ai! Se on kova poika juoksemahan, toi paavonurmi! On se. On, on. Mutta eiks me pappakulta voitais nyt jo vähitellen ostaa uusi lehti? Vai uusi! Isäukko tälle herren aikoina itsellensä ostaa, kyllä sen mun elinikäni saapi kelamata. Sitä paitsi tätä lehtiä on nyt jo hyvä lukija. Kun tietää, mikä juttu on milläkin kohdalla ja mitä siitä kirjoitetaan. Tää potaattikeitto olisi sitten valmis. Oho, oho. Kuulepa se tuossa vinhuvuutti on sitä mieltä, että tuo sotaruppi jääpi kohta loppumahan. Sitähän mieltä se on ollut joka päivä. Ai jaha. Tuli nyt keitosta kamalan sakijata. Kyllä rikkaa tyttökulta, kun näin aamupäivisin vaan käytät kerran perunoita liemessä. Syödäänhän sitten illalla tuhtemmin, kun on töitäkin tehty. Eläkä hyvä ihminen, ryystä niin äänäkkäästi. Rikki kelle pienempikin ääni. No niin, pannaanpa sitten soppa odottelemaan huomista. Niin ei tarvitse koko aika valkeeta sytytellä. Eläkä sinä siellä koputtele niin jumalattoman pitkä. Rupee kohta ovi kulumaan. Päivää, taloho. Päivää. Voi voi. Eikö se määrän nuo housutkin olla valatavan kallihia nykypaikana? Eikö se riittäisi Jannellekin, kun istus vaan niin kuin toisella kannikalla? Sepäs olikin hyvä aatos. Enpä olisi itse hoksannutkaan. Mutta muuten on kyllä siestelies mies. Hyvä. Tätä Riikkaakin meinasi jo viime vuonna kosia, mutta onpahan vaan tähän saakka siestänyt. Mutta nyt kun oli tämmöstä ohikulkua, niin ajattelinpa, että jos nyt kosasis. Oikein. Ei sitä passaa Alvarissa naisissa hypätä. No, leikki siksi. Tuoppas Riikka sahtia kerta kaikkia sahtia. No, annapas vieraankin nuuhkasta. No niin. Kyllä on sahti vahva. Kiitoksia vaan. Ole hyvä. No niin, panepas pois sahti, Riikka. Jaha. Oikeeko sinä, Janne, tätä Riikkaa paljonkin rakastat? No eihän sitä köyhän kannata paljon rakastaa. Kyllä se kovin vähäistä on. No se on oikeata puhetta. Sillä tapaa. Se on miehen puhetta. Kyllä se on säästeliäs mies, Janne. Sitä pitää säästää siellä, missä vaan vähäti voi. Onko se tämä Riikka kovin tuhlaavainen? No ei ole. Kovin on tarkka talon tavarasta. Niin, tarkka se on tavarasta. Kyllä tiedän. Se on hyvä tyttö tämä Riikka. Eikä paljon ulkona juoksentele. Eikä toi, ettei ovensaranat kuluis. Jos illalla nyt esimerkiksi ulos lähtee, niin aamun saakka se siellä orottaa. Ja sitten kun minä menen aamulypsylle, niin samalla oven avauksella sisään tuleepi. Mitenkäs? Käyttääkö se tämä Riikka voita leivällä? No ei voi sanoa. Jouluaattosin se kerran pienen nokareen veittele ottaa. Ja sitä äkkiä leivällä käyttää, mutta ei levitä leivällä. Isusti panee takas samaa rasiaa. Voi nokare. Meinaa vaan, ettei sitten voi himo tartu, kun sitä sentäs joka joulu näkee. No ei tartu. Ei se hyvänen aika pese, että tää voi veittää edes joulujen välillä. Vaan visusti, siis käyttää samaa veittä, ettei uutta tarttus. No, koska soto häitä ajatellut pitää? Rospuutta aika meinasi. No se on hyvä. Se on hyvä! Rospuutoaika ei hääväki pääse tulemaan. Ja ketä sä oot ajatellut niinku puhtua? Jos ton äireä ja isä ja velipojat. Ai!
Sä meinaat oikein isot häät pitää. No, jos sitten vaan ton äireen. No jos! Tänään nyt Hosusen kutsumisen kanssa vielä. Onhan sitä pienemmälläkin porukalla ja hääväjällä niin kuin naimisiin päästy. Mutta pappi, kai se on sentä pakko kuitenkin. No, elä sano. Voidaanhan me mennä tuohon naapuritaloon ja soittaa sille, ja jos se siellä toimittaa sen. Vaikka toisaalta onhan ne puhelinmaksutkin kyllä. Mutta jos sen lyhyemmän kaavan mukaan sitten, niin selviäisi yhdellä sykäyksellä. Mutta kai marmea sentään uuden hääpuhunsa. No vastaahan sulle rippipuku teetettiin. Kyllä siellä nyt kelpaa hääkin käyrä. Niin kyllä kai, mutta kyllä tää nyt aika kuluneen tuu. No niin, Riikka! Haieppas mun housuni. Täytyy vähän jalotella. Kato, ei se auta housut jalassa istuskella. Tuppaa kulumaan takapuolesta. No niin, tuppa!